Moikka! Tänään mä näillä pikkukätösillä teen 55 pientä lihapullaa ja niistä syntyy sitten lihapulla perunasalaatti. Ensin täällä on kermaviili, lisätään joukkoon sipulikeittoainespussi. Sitten vähän ruiskorppujauhoja, yksi kananmuna ja jauheliha. Tämä on hyvin yksinkertainen taikina valmista ja nyt sitten vaan vaivataan kaikki ainekset sekaisin ja sen jälkeen lähdetään pyörittelemään. No niin, viimeinen lähtee, eli 5-5 tehty. Laitetaan se vielä pellille. Tämän jälkeen laitetaan lihapullat uuniin ja uunilämpötila 225 astetta ja semmoinen 10 minuuttia. Nyt tehdään perunasalaatin kastike. Ensin kermaviili tänne kulhon pohjalle. Sitten lisätään valkosipulin kynttä, joka on ihan pieneksi leikattu. Sitten sinappikurkkusalaattia. Vähän suolaa ja pippuria. Sekoitetaan ja tämän jälkeen lähdetään lisäämään sitten muita aineksia tähän kastikkeen joukkoon. Jos haluatte vielä, että maut tasaantuu, niin laittakaa jääkaappiin hetkeksi tämä kastike, niin vielä tulee tasaisemman makusta. Mutta mulla alkaa lihapullat olla pian valmiit tuolla uunissa. Lisätään perunat. Kannattaa käyttää uutta perunaa, silloin se tulee tosi hyvän makusta. Kun keitätte niitä perunoita, mitkä tulee salaattiin, ei kannata ihan kypsäksi keittää, vaan vähän ennen kuin ne ovat kypsiä, vesi pois ja kanne alla antaa hautua vielä sen jälkilämmössä, niin tulee tosi hyvä. Nyt sekoitetaan sitten aineksia ja lisätään mukaan vähän omenaa. Kirsikkatomaattia. Punasipulia. Ja nyt varova sekoitus, jotta perunat pysyy ehjänä ja noissa tomaatissa myöskin hyvin tuo hedelmäliha sisällä. Herkullinen hyvä lihapulla on nyt valmis. Laitan tähän salaatin päälle muutama kappale. Sitten loppu toi erikseen. Jos ette nyt te halua kaikkia näitä lihapullia heti syödä, niin sitten voi tietysti pakastaa ja ottaa sieltä sitten vaikka kesällä kun grillaa, niin laittaa varastikkuun niitä lihapullia. Sopii tosi hyvin. Ehkä kannattaa ensin sulattaa kuitenkin, mutta näin mennään. Sitten vähän pistetään ruohosipulia vielä tuohon pintaan. Tänään tällainen herkullinen ruokaisa salaatti. Huomenna leivotaan mustikka paistosta. Nähdään silloin. Moi moi! To be continued.